Hello. Keitelletään nyt mutterpannukahvit. Vähän outo tuo valo. Tuolta antaa niin paljon vastavaloa. Etukameralla kuvaa, niin on vähän kehnompu tuo kuva. Mutta joo, mutterpannu. Tämmönen laitos. Tässä pitäisi olla kahva. Vaan ei oo. Hajos. Muutenhan tää on luja kun tää alumiini tää pannu. Tää on semmonen, jotta tänne alempaan purtilloon pannaan vesi. Sitten tähän pannaan tämmönen, missä on tuommoinen pilli. Tähän noin. Ja siihen sitten kahvinpurut. Ja sitten tää kierretään tuohon kiinni tiukkaan. Ja se sitten nousuu tuon kahvinpurujen läpi ja tieltä tuommoisen pillin kautta tullut tänne ylempään pannuun. Ja tässäkin on tuommoinen sihtilä. Ui perkele, vielä vettä. No ei, mä en liinalle. Niin, täälläkin on siivilet ja tuolla on semmonen tiiviste vielä. Se tiiviste me vaihon. Se puskastustaa jengasta. Rupes kiehumaan. Tää on kato aito italialainen bialetti. Me en löytänyt mistä semmoista ikään kuin harakiri-mallia. Temulla näkyy nyt on, vai en tiedä onko nää iso. Ne kuvat kun hämeenpää niin älyttömästi. Tää kettä 4 tuommoista tämmöstä kertsikupillista 3-4 kupillista suop tuolla. Ja keittää mahdottoman hyvän kahvin. En tiedä onko tää nyt joku lievä espresso vai mikä tää on, vaan kahvi on hyvä. Vastaa pannukahvi. Niin tähän törmäsin ensimmäisen kerran. Hui kauhistus. 24 vuotta sitten. Viime vuosituhannen puolella menin porakavopojille töihin. Me asuntovaunussa asuttiin viikot, kierrettiin Suomeen, porattiin kaivoja. Niin siellä oli tämmönen mutterpannu meidän sillä vaunussa. Oli paljon muuta. Oli sekin. Viikot kierrettiin Suomeen ja asuttiin 2 turaukkoa siinä asuntovaunussa. Oli sen näköinen se meidän se vaunu, niin kuin oltiin ihekki jo loppuviikosta sen näköisiä. Kun saatanan paskasta touhuu on se kaivon porru. Varsinkin silloin, kun ei meillä maaporashattuja ollut eikä mitään. Ihellä oli hajut. Vaan siellä se tuli maata poratessa se kaikki törkyniska ja pöllyyhän siinä tuli koko ajan paljon ja meillähän sitä yritettiin sitoa sitä pöllyä. Ja aika paljon siis sijoittiinkin. Varsinkin kun noita lämpökaivoja tehtiin tuolla immeisten ilmoilla taajamissa ja tuolla, niin siellä oli pakko sitä vettä käyttää aika reilusti, jotta se ei pöllyy. Vasten kaivoja kun tulla haja-asusalueella ja vähän niin korvessa, niin sitten mahdollisimman vähällä veillä. Se jonkun verran, aika paljon niin hiasta se vesi sitä poruuta. Jos se sai kuivaltaan kairata sitä reikää, niin paljon helpommin siinä. Se vähän tahtoo tuketa sitä reikää, kun sinne se tuli sitä semmoista röppöä, se tarttu sinne reijän seinämiin kiinni, niin se sitten ei elämä ei kulkena niin hyvin, niin se sitten vähän. Mut joo, ja sitten kun sitä vettä tuli sitten reiästä, niin sitten sitä pärski rappousiliminen ja vaikka minne. Toisessa viikot asuttiin siinä. Tämähän on luksusta verrattuna siihen meidän vanuelämään. Lämminhän sillä oli talvellakin nestekaasupannut. Oli siinä lämpis äkkiä ja vois loppukaasu, niin yhtä väliin se myös jäähtyi.
sitten kun työvaatteessa kuljettiin eestakaisin kengissä ja muissa ja eikä sitä hyvin, no sen verran, että haalarit heitettiin pois, kun kavuttiin yöksi makoomaan. Ja se työkaveri silloin naarokki, että kun mä sinne vaunuun raikkaasta ulkoilmoista, niin se on kuin kärpäsmyrkky purkkiin mennyt, kun mä sinne vaunuun. Mä siellä vaan espressoja nautittiin muutterpannusta. Se oli joku semmonen ei minkään merkkinen pannu. Saman kokoinen kuin tämä. Silloin minä ihastun tähän kahviin ja se on aina vähän haavena minulla. Sitten minä muutama vuosi sitten tämän pannun, tuolla City-Sokkarilla oli Joensuussa, kahoin Interwebsistä. Ja siellä on hyllyssä, no ei kun roskukyytti ja sokkarille. Ja ei se ole semmonen hyvin pikkunen mitätön pannu, ei se ole 2 kupillista. No se piti jo hätäpäissään ostaa. Sekin maksoi, kun tuli 4,50 se pannu. Sitten me semmonen kuin kremaa tuolla Interwebissä, niin sieltä löysin tämän panjon ja tilasin. Tää maksoi, muistelen 7,80 postikuluineen tää pannu. Niin kun suht arvokas. Ja on mulla nyt tämmönen pikkunen. Tääkin on jo pirstaleinen, tästä uppuu tää kans. Mutta me aina tällä mie aina aamulla keitän aamukahvin, tästä se on just se parkuppi, minkä mie aamulla tarvitsen. Tää löytyi tuolta Säästömestan loppumyynnistä vielä. Se onko se ainakin puoleen hinta. Se maksaa kuin 10 tuo. Tuolla on hyvä. Tuolla meidän aamulla pihautan sumpit joka aamu. Joo. Mä nyt arvelin keitellä kahvit. Aidolla italialaisella bialetilla. Sillä vähän niin kuin lievänä baristana teillä. Keikon kankkaan 2-kerroksisella hirsihuviolla. Joo, elikkä näytän mallisuorituksen. Itseäni käskien. Pannaan ensin tuohon vähän vettä. Onneksi alumiini ei särkynyt. Kanisteristä vettä, kun mulla luonnollisesti ei vesijohtaja ole täällä sähköttömässä mörrimökyn pesässä. Mukavan valoisa on. Paljon 26 ja perkeet mennä yltäsäpytty. No niin. Nytpä siellä on vettä. Ja sitten pannaan tämä siiviläosa. Noin, ja sitten siihen peenat, kahvenpuruja ja pannujauhatusta pitää olla tämän kahvin. Ja jos pannuu sitä suuretin jauhatusta, niin se tuosta siivilästä männöö läpi ja se sitten männöö porot nokkaan. Tälleen täyteen. Ei toina mitenkään hyvin tuolle vaan niinku tasavarmin. Ei mitään kukkupietä. Ja sitten vaan jenkattaan tämä yläosa tähän. Ja sappunautto ihan kunnollakin. No nyt ei tarvi varmaan niin tiukkaan punno kuin on tuo uusi tiiviste tuossa. Ja sitten ei kun liedelle. Ja tämähän on sama millä tätä lämmittää. Ehkä ihan mikrossa, mutta kumminkin, että patko vaikka nuotion tai sähkölevyille tai puuhellalla. Vaan minä on tuossa kaasulla, kaiken paras kaasulla. Sillä on kuumennellu. Ja kahottaanpa sitten tuo
No siinä on minun tää Parkeri. Tää on mulla ollut vajoon puoli vuotta. Sitä ennen me tulla retkikeittimellä pelaili. Tuossa on kaasupullo. Naapuri isäntä sanoi, tuo on niin hyvä paikka. Tuossa uunin kuppessa, niin ei kuuretu pullo. Saanko me yhdellä käydä tuohon? Tuossa pietso tässä ei, jotka tykkää niinku manuaalisesti ratskauttua tuutuille. Kokeillaan suomia. Sitä pitää painaa nappia sitten niinku nyt sieltä noin nikkaa. Ja sitten vaan nostallettaan pannu liedelle. Siinä on mun palavat roskat. Paloo turvallisesti tuossa kaasulieden vieressä. Nyt vuotellaan vähän aikaa. No niin, nyt se on siinä liedellä on. Tuolla näkyy WhatsAppin viesti. No niin. Liedellä on nyt kahvit tulossa. Joo, kaivoja tosissaan porrailtiin, vesikaivoja. Sitten vuosituhannen alkupuolella oli semmonen vähän vinossa kuva. Ei tuo kestä suuressa tuo Miu Seiväs. Tai siis Miu Seiväsän kestä on tuo kuvaus. Niin, vesikaivoja porattiin ja sitten vuosituhannen alussa tuli semmonen lievä nousukaus. Paljon rakentivat, niin lämpökaivoja porattiin. Etelä-Suomessa suurin osa maalämpöreikiä. Se oli semmonen 150-200 metriä per talo. Riippui talon kohta kuutioista, miten syvä sitä reiästä tehtiin. 5 vuotta mie taisin niitä kairailla. Apumiehenä ensin ja sitten jo ihan syväporaajana ja sitten tympästyi vähän siinä ressuhomma ja sitten kävin Kouvolassa, hommasin rekkakortin. Kuorma-autojen päällä oli ne poravehkeet, semmonen en nyt vanha ollut, mutta amerikkalainen 8-tonninen boardi. 10 pyörä, ihan semmonen iso kuorma-auto. Ihan karmea ajettava. Ja semmosen päällä oli ne perille kuvinossa tuo, kestäisikö tuo? Nyt se on toisinpäin. Niin semmosen päällä oli ne poravehkeet. Että olin jo silleen kuorma-autolla tullut aika paljon ajettu ja sitten Tolvasen kuoppokaveri oli rekkahommissa, niin kiinnosti. Ja velimies tietysti Heikki. Kiinnosti rekkahommat ja sitten kävin rekkakurssin Kouvolassa. E-kortin ajamassa, vaan niitäkään sitten mie kirjastoautoa ajoin Partalampiin. Se on ihan leppossa homma. Ja sitten 2003 muistaakseni kävin sen rekkakurssin. Ja sen lääkkeenkin myy oli vielä porakavopojilla töissä, että emme ihan suoraan. 2005 menin Vahtiriselle maajoajon. Nuppihommi se oli, mutta kummin autohommi. Ja sitten siitä Jonnisen Jorkille töihin. Sitten tuli jo kärri perään. Se ei se kerätessä ollut perässä, mutta niinku pejettiin kärri ja nupilla kerättiin ja sitten pumpattiin kärri ja viettiin meirille. Jonnisella oli ja sitten Vieremän kuljetuksella. Kaiken kaikkien toistakymmentä vuotta tuli maittoa kerätty. Ja sitten mietin päivän vuorotyöhön ja alkoi nämä kummailut. Teatteri harrastihan me jo silloinkin ja alkoi jopa pihisemään. Kohta sua hankaa. Vuorotyöt tympäs ja kummailuhommat alkoi kiinnostaa. Niin sitten me jäin vuorotteluun vapaalle. Pitkään me sitä mietin, jotta miten siinä käy, riittääkö rahat, kun 900 € kuussa oli se vuorottelukorvaus ja koulumaksu vielä 300 € kuussa, ei ihan 2,5. Ihme sitä pärjäs. Niittylahessa kävin tuon näyttelijän työn koulutuksen. Ja sittenhän se jäin pois Maijon ajosta. Kyllä vielä sen koulun jälkeisen kesän ajoin ja
sitten olikohan vielä toisen kesän lomia tuurailin. 3 kertaa vein viimeisen kuorman meijerille. Ensimmäisen kerran kun me sitä viimeistä kuormaa vein, niin me siellä kovaa jänneen vastaanoton henkilökunnallekin, että nyt tää on Teemun viimeinen kuorma ja hyvää jatkoa ja tämä olikin hauskaa ja tää oli viimeinen kuorma. Puolen vuoden päästä uudestaan tuli. Kyllä ne nauroi, no mitä tuo astiainen. Tosissaan niin 3 vein viimeisen kuorman ja lopulla traktori mennä. Majakka näkyy pyörii. Varmaan Larihan se Ursuksella. Niin sitten lopetin maja ja sitten vähän kävin matkailupuolen koulu ja se oli sitä sekavaa aikaa. Pätkähommia tein. Aika paljon silloin tuli tehtyä esiintymishommiakin ihan niinku rahaa eestä. Ja no niin. Nyt on kuule kahvi valmistuu. Kuunnellekin. Tää näkyy höyryt. Olet tullut ihan kunnolla. Sitähän ne sanoo joku, että kahvia pitäisi keittää. Ainakaan niin pannukahvit, se ihan riittää, kun se on vaan kuumana. Mutta tässä se kyllä kiehuu. Ja saatanan kuuman kahvin anteeksi kirosana. Mahottoman kuuman kahvin keittää tää pannu. Se on ihan kurkistetaan joko se on. Tää kans pitää olla. Joo, nyt se on kuule kahvi valmis, panttiin levy nolli. Niin kuuman kahvin keittää, pitää meillä tästä reilusti maitto, että käydä juua, tästä pitää jäähyttää. Niin, sitten Mani Jussilla oli Manijahilla, kävin asfaltiajoissa yhtenä kesänä, 2-3 kuukautta olemassa ja sitten luntamätin seuraavana talvena lumenkotopaikalla olin penkkaamassa pyöräkoneella, oli semmonen 120 Volvo. Ja sitten läksin linjavaunukurssille. Tarkoituksena on vaan, että ajan sen kortin, jotta jos häntä joskus tarvitsee, niin onpahan sitten semmonen kortti. Se oli silloin, kun nämä kikyt ja tämä Sipilet ja nämä, että nyt. Niin mie hyvänä jätkänä menin osallistumaan työllistävistä parantampiin palveluihin, niin töihin jouduin. Sieltä kurssilta sitten jäin Savonlinnalle Kolukkata ajamaan. Kesäthän minä on määräaikaisella sopimuksella on aina talvet ja kesät sitten noita teattereita ja liiton varkoja ja taksia vähän ajelen ja milloin mitään. Nyt on niin 6 talvi mulla menossa noihin Kolukkahan kanssa. Ensin ajelin Kitteellä ja nyt tullaan Rääkkylässä. Mutta joo, nyt sitä kahvia. Kun tuota kahvoa, joka hattuissa, niin pitää pataa hanska olla. Ei ole pataa rukkainen, vaan pataa. Tämäkin pitää suorittaa suht välein. Tää on sen verran kuuma tää pannu juttu. No niin. Ja siihen sitten maitoa. Tää hirmu herkkää henkeä mennyt, on vielä semmonen kahvi. Joo, kuumoa vielä on, pitää se siinnytellä ja vaan. Niin juon nyt aidolla bialetilla, italialaisella bialettipannulla keitetyn kahvin ja työvänkeä töille nyt siitä. Palataan tuossa joskus.